SF! Kaulas kultaa 24 karattia. Tää on halali, ei oo mitään haramia. Kato huudeel, ei oo enää garantii. Ne halus beefii, mut ne sai salatti. Salatti tai beefi, ei oo väli. Kuhan brodit roadel, chasea baggi. Miks sä veli noin teit? Popo näki, jos mä sanon jotain, niin aina mä vittu teen sen. Jos brodi tarvi apu, aina mä kerkeen. En oo tuntenut tämmös filistä hetken. Tuli destroja koko genren. Nykypäivin mä oon kiireinen. Jos et oo eka, niin sit sä oot viimeinen. Nykyään mä vaan kiipeilen. Joo, pistä nää äijät vaan liikkeelle. Kaulas kultaa 24 karattia. Tää on halali, ei oo mitään haramia. Kato huudeel, ei oo enää garantii. Ne leikkaa kurkui niinku söis salatti. Kurku tai tomatti, ei oo väli. Kunhan brodit roadel, chasea baggi. Miks sä veli noin teit? Popo näki. Check, check, internet connect. Check, check, SFL on next. Duski on liekeis, menkää pois ees. Mut jos sä haluut häflä, niin be my guest. SFL on nexti, mun perhe tulee ensi. SFL on nexti, niin iski heti stressi. Aina hullu meininki, sä voit tulla Messi. Sitten Ronaldo, kika koko gamei. Suora sydämestä ei kiinnosta feimi. Ai sä oot hasla? No mitä sä teet? Myyt kamaa sun friendelme käteen. No, mitä sul jäi käteen? Ghetto flunsa freestyle, stay safe.